Ja sit ollaan täällä Haarikassa. Täällä on ihan hyvät tunnelmat. Musiikkia soi, mutta sitä... Sammuta. Ei, ei. Anna olla. Anna olla vaan. Joo. Sama mikä en tiedä varmaan jo, että... Tiedän. Kinkku on ainoastaan tuplajuusto. Sun perinteinen. Mikä numero se oli? Numero 29 vai oliko se se 3? Kolme. Joo. Se on kolme. Numero 3. Joo. Kyllä. Laitan vaan tuota laatikkoa, mä auttelen tässä. Niin tuota. Eli mukaan. Joo.